Tästähän sitä kannattaa varoa, jos tuossa on noita tykkiä sun muita, niin ei kollaa. Saattaa olla jotain letkuja tai... Niin, Onko se? Antti on yleensä ollut aika hyvä tässä keulalla niinku koekaniinina. Onnikin uhraa. Eikö se tää puoli ois hyvä? Onhan myö jo tää puoli. Ei oo näin yllällä ehkä vielä tässä. Mutta tässähän oli aika hyvä. Mihinkä me mennään tästä nyt sitten? Eikö me lasketa sinne alas, kun eihän me tuohon päästä mitenkin. Niin. Pitäis tästä sit ottaa jo vauhit, että riittäis. Niin. Mä en kehä eelä välillä. Mennään sitten sinne niin, mutta pitäisikö tästä kerätä vauhit, niin ei sitten liittää sinne ala-asemalle. Tuonne. Eikö me päästä siihen siniselle? Piästä, mutta pitää siihenkin varmaan vähän vauhtia kerätä. Okei. Luulisin. Ei no ihan kartalla, niin No joo. joku... Mennään ite rinne. Tästähän se mennä. Tästä päässe. Tää on vissiin joku muttikan. Huhhuh. On muuten lunta ihan helvet. Huhhuh. Siinä aika hyvä tuo vierusta.